Moi! Hei, täällä ruudun toisella puolen höpisee Aino Ilvesniemi. Hyvää päivää. Ilo tavata. Tosiaan mä päädyin tekemään tämmöisen videohaastattelun, videohakemuksen. Toivottavasti palataan sen haastattelun merkeissä sitten myöhemmin, mutta pysytään vielä toistaiseksi videohakemuksen parissa. Tosiaan päädyin tekemään näin, koska musta tuntuu, että videon välityksellä saa heti alusta alkaen tuotua paremmin sitä omaa persoonaa esille. Ja tää on mulle jotenkin luonnollisin tapa. Mutta tosiaan, teidän ilmoitus digitaalisen markkinoinnin harjoittelijan paikasta kiinnitti mun mielenkiinnon saman tien. Mä oon ollut jo pidempään kiinnostunut yrittäjyydestä. Ja musta tuntuu, että oman liiketoiminnan aloittaminen olisi semmoinen looginen seuraava askel omalla uralla, mutta ehdottomasti tällaisesta työharjoittelusta saisi vielä lisää työkaluja ja vielä lisää varmuutta ja rohkeutta sen oman uran rakentamiseen. Ja samaan aikaan tietenkin, kun minä saan treenata ja vahvistaa omia siipieni, että voin sitten lentää kohti uutta suurta tulevaisuuttani, niin minä puolestaan tarjoan teidän yritykselle myös omaa persoonallista ja kekseliästä tyyliäni toteuttaa somea ja tuottaa sisältöä. Ja myöskin yritystapahtumien järjestäminen kuulostaa ehdottoman mielenkiintoiselta ja innostavalta tekemiseltä, joten mä veikkaan, että mulla olisi kyllä paljon ideoita sellaiseenkin tehtävään. Tosiaan mä koen, että mä oon työntekijänä erittäin suurella työmoraalilla varusteltu työntekijä. Eli mikä tahansa tehtävä eteen laitetaankin, niin se suoritetaan kyllä kunnialla maaliin saakka. Ja ehkä kuvailisin itseäni myös jotenkin positiivisena ja energisenä ja kannustavana työkaverina. Ja sitten miksi juuri Look Label? Niin ensinnäkin mulle on super tärkeää, että kyseessä on suomalainen yritys, koska meillä suomalaisilla ei ole kyllä yrittämistä täällä Suomessa liian helpoksi tehty, niin musta se on aina upeaa, että suomalaiset on sitten rohkeasti lähteneet toteuttamaan sitä omaa juttuaan, ja mä haluan sitten myös omalta osaltani olla mukana sellaisissa tarinoissa ja yrityksissä. Ja toisekseen musta tuntuu, että Look Label firmana huokuu semmoista hyvinvointia, ja siinä yhdistyy hyvinvointi ja muoti, mitkä on myös mulle ensisijaisen tärkeitä asioita elämässä. Ja muodista hyvänä aasinsiltana voidaankin sitten siirtyä mun aikaisempiin opintoihin ja työuraan. Mä tosiaan valmistuin Amsterdam Fashion Academystä fashion stylistiksi vuonna 2023. Ja siitä eteenpäin mä oon työskennellyt Ankai-nimisessä vaateliikkeessä Helsingin ydinkeskustassa. Se on ollut todella inspiroiva työympäristö, ja siellä ihan sen lisäksi, että myymme asiakkaille laadukkaita ja suomalaisen designerin vaatteita, niin sen lisäksi me ollaan mun kollegan kanssa pidetty huolta sitten sosiaalisen median
eri kanavista ja tuotettu sisältöä Ankainkin someen. Eli siinä mielessä myös löytyy ihan siis konkreettista kokemusta sisällön tuotannosta, mikä sekin on sitten tietenkin positiivista. Ja jos sitten mietitään työharjoittelun kestoa, niin mähän olisin valmis aloittamaan sen käytännössä milloin vaan, mutta mä tiedän nyt varmasti ainakin sen, että mä tuun olemaan lokakuun ekalla viikolla reissussa. Mä lähden Georgiaan, Tbilisiin, niin sen jälkeen kun mä palaan sieltä, niin mä olisin valmis aloittamaan milloin vaan. Ja sitten käytettävissä nyt ainakin sinne jouluun saakka. Jos mä ymmärsin oikein, niin ajatuksena olisi joku 2-3 kuukautta. Niin se menisi aika loogisesti siitä lokakuun alun tienoilta sinne ainakin jouluun saakka. Mutta joo, tällaisilla ajatuksilla täältä mä toivottelen sinne oikein mukavaa aamua tai päivää tai iltaa tai mikä ikinä onkaan vuorokauden aika, kun päädyt tätä videota katsomaan. Ja todella toivon, että tapaamme pian työhaastattelun merkeissä. Moikka!